Huomenta vaan. Me heräillään täällä eläintilallamme. Olemme tänään lähdössä retkelle ja mennään tonne Vaskijärven luonnonpuistoon Pöytyälle. Siellä on semmonen 19 kilometrin lenkki, joka kiertää tämän Vaskijärven. Me ei mennä sitä kokonaan, koska meillä siihen menisi varmaan semmoinen 12 tuntia ja tällä hetkellä toi pimeys tekee sen ongelman. Eli me mennään edestakainen lenkki ja on katsottu, että sen varrelle osuu laavu, mennen tullen osuu laavu ja se nyt sopii Pessille vallan mainiosti. Mä en ole koskaan käynyt täällä Vaskijärven luonnonpuistossa. Meillä tulee retkikaveriksi tää tuttu Vipsa ja hänelle tämä alue on kyllä tuttu kierrettynä ihan koko järven ympäri. Tämä on luonnonpuistoaluetta, että siellä, tai tämä reitti kulkee vain osin luonnonpuistoalueella. Muun muassa tulentekopaikat molemmat on alueen ulkopuolella, koska luonnonsuojelualue on hyvin tarkasti suojeltu alue, eli siellä ei saa uida, ei poimia marjoja, sieniä, ei tehdä tulta, ei saa leiriytyä, ei saa missään nimessä poiketa polulta. Alueen pitäisi olla tämän Lounais-Suomen yksi vanhimpia, hienoimpia, vanhoja erämaa-alueita. Odotan päivältä paljon, aurinkoa on luvassa ja muutama aste lämmintä. Ehkä toi Pessikin tuosta heräilee vielä. Mä oon näihin retkivideoitten lomaan luvannut tehdä tämmöisiä ihan pieniä pätkiä täältä mun eläintilaltani. Tää on semmonen harraste-eläintila, lapsuuden unelma, missä on poneja, vuohia, lampaita, kanoja. Täällä kuluu kaikki se vapaa-aika, mikä ei mene retkillä. Nämä Pellervokukko ja hänen kanarouvansa, niin he on ihania, kun aina kun he pääsee vapaaksi tuolta omasta ulkotarhastaan, niin he suuntaa tänne Lampolaan nenunsa. Tulevat vähän niin kuin kylään, koska me kuulutaan kaikki samaan porukkaan. Eikä noi rölli ja pikkukilit ja lampaat, niin ei he ole moksiskaan näistä siivekkäistä vieraista. Eikä ole kanoilla hätäpäivää, kun meillä on paimenkoira, joka pitää huolen, että ei mennä väärään suuntaan. Ja illalla, kun pitää mennä takaisin niin tonne omalle orrelle, omaan kanalaan nukkumaan, niin Aapa kerää heidät jostakin täältä pihalta. Pellervokultakukko. Oikein herrasmies. Kyllä se vaan niin on, että herkut maistuu vähän kaikille eläville olennoille. Varmin oli saada nämä samaan kuvaan, kun heitteli vähän kuivattua leipää tuohon pihalle. Naapa vääntää niitä siellä myös ihan innolla. Ääpä ei leipää ole koiran ruokaa, höpsöö. Jaha, siivekkäätkin huomasi, että jotain täällä on, mutta ehkä se leipä nyt ei ole ihan heidän herkkua. Mutta hei, ei mitään. Mä jätän nämä eläimet tänne viettämään päivään. Ja me lähdetään niin retkelle. Nähdäänpä hetken kuluttua. Nyt ollaan perillä täällä parkkipaikalla. Elijärven kulman P:ltä me lähdetään metsäpolulle. 2 kilometrin päässä on ensimmäinen tulipaikka ja
Siinä mä uskon, että tuo Pessi nyt ainakin syö ja me ehkä välipalaa nautitaan ja jatketaan siitä eteenpäin niin kauan kuin hyvältä tuntuu ja sitten joudutaan kääntymään ympäri ja palataan takaisin siihen tulipaikalle ja sitten siinä syödään vähän sitten ruokaisammin. Ajatuksena on, että 8-9 kilometriä olisi yhteismatka, mutta Pessi sen sitten kertoo, mikä on tilanne. Hän katsoo tarkkaan karttaa, ettei taas mennä harhaan. Menoks, Pessi? Aika sinä, Apä. Otetaan pieni video. Istu, Apä. Hienoa. Pessi tietää, että tämä oli just sopiva paikka ottaa pieni videopätkä. Hienoa. Ja kohta ollaan tuolla tulipaikalla. Ja ei tehdä kyllä vielä tulta, mutta syödään pieni välipala. Jatketaan. Suot ja tunturit. Kyllä ne vaan on mun mielimaisemaa, sielunmaisemaa. Täällä on niin erämainen olo. Ei mitään muuta kuule kuin hurjaa tuulen ulvontaa. Aurinko paistaa tuolta puitten raosta. Oi että. Vielä kaveritkin. Aapa jo menis. Me saavuimme tälle tulipaikalle. Kyllä tämä matka kyllä täytyy olla yli 2 kilometriä tai sitten me on menty välillä takaperinkin, kun ehkä on aika hitaasti sitten kuljettu. Nyt on ainakin hurja nälkä. Meidän piti alkaa, me luultiin, että me syödään tässä vaan pieni välipala ja sitten jatketaan matkaa ja sitten kun käännytään ympäri, niin takastullessa sitten tehtäisiin tuohon tulet ja syötäisiin vähän enemmänkin, mutta kyllä mulla ainakin kurnii jo ihan vatsa. Niin kova nälkä. Ja Pessikin olisi kyllä, hän ei olisi mitenkään halunnut tähän pysähtyä kuvaamaan. Ihan kiva paikka tää on. Ei ole suota tuolla alla, vaan siellä on jotain taimikkoa, mutta nättiä aluetta. Ei muuta kuin tulet. Maailma hymyilee kaikille. Pipsa teki meille jo tulet tohon ja Pessi sai ruoka-annoksen ja koirat sai herkkuluita. Saatiin nopeasti syttymään. Meillä oli molemmilla puita itsellä vähän mukana ja mä oon eilen illalla pilkoin noi puut tuolla eläintilalla ja mulla oli hirveästi apureita. Oli kyllä niin vaikea kirvestä saada puuhun, ettei siinä ollut 2 kilin nenua välissä ja sitten oli vielä röllivuohikin siinä antamassa ohjeita. Mutta siinä ne on ja kaikki eläimetkin on vielä hengissä. Me ollaan tässä jo paluumatkalla. Eli me käännyttiinkin sieltä tulipaikalta jo takaisin autolle, kun huomattiin, että me on jo reilu puoli päivää oltu reissussa. Oli vähän pitempi taukokin ja nyt mä laitoin väkisin ton Pessin reppuun. Hän kyllä rimpuili niin, että meitä vähän 2 ihmistä siinä tarvittiin, mutta
tuo aurinko on jo aika matalalla, niin olisi kiva ehtiä kuitenkin valoisaa aikaa vielä kotiakin, niin Pessi saa tuossa olla nyt ainakin ehkä puolet tästä paluumatkasta repussa ja mä otan sitten kävelemään hänet loppumatkaksi. Ihana, tuuli on tyyntynyt ja aurinko paistaa edelleen aika matalalta. Matalalta kyllä jo paistaa ja Pessi vinkuu repussa. Hän ei kuulemma halua olla siellä. Ehkä pitää vapauttaa hetken kuluttua. Nyt on alle kilometri, reilusti alle kilometri autolle ja minä vapautin Pessin repusta. Ja Pessi tuli sieltä kyllä ihan iloisena ulos ja hän on lähdössä takaisin tuonne suuntaan, mistä me juuri tulimme. Nyt meidän täytyy houkutella, että lähdetään ihan kuule eri suuntaan. Että sä oikeasti missasit tuosta semmoisen 1,5 kilometriä kävelyä, kun sinut pakotettiin reppuun, koska aurinko alkaa jo laskea. Ei ole Pessillä aikomustakaan tulla. Voi kissaparka. Peikkometsässä hetki ennen auringonlaskua. Aurinko laskee tuossa 20 minuutin päästä ja alkaa olla jo hämärää. Aina on aikaa pysähtyä kuvaamaan satumaata. Tuolta vähän toi auringon kajostus vielä näkyy. Punainen on taivas siellä, vaaleanpunainen. Me tulimme parkkipaikalle. Meille viittojen mukaan edestakainen matka oli 5 kilometriä. Aikaa kului 6,5 tuntia. Me ei kumpikaan voida ymmärtää, että voiko tuo matka olla vain 5 kilometriä. Me kuitenkin mentiin niin kuin koko ajan periaatteessa käveltiin eteenpäin. Joo, pysähdeltiin jonkun verran ja kuvattiin, mutta ei yhtään normaalia enempää. Ja tuntuu oudolta, että miten se voisi kestää noinkin pitkään. Täytyy ehkä vähän mittailla vielä jostain muusta kuin noista opasten viitoista. Mutta ei me suoriteta mitään kilometrejä. Ihan mieletön reissu oli taas. Aurinko on nyt jo laskenut, kun ollaan autolla. Se oli meille yllätys. Yllätys, että näin myöhään perillä. Mutta ei mitään, kuu on noussut tuonne taivaalle. Eli kun me ajellaan kohti kotia täältä Pöytyän suunnalta, niin me saadaan kuuvalossa edetä. Aha, Pessi näkee siellä. Taitaa Pipsa tulla sieltä. Niin. Ei mitään. Me kiitetään seurasta ja seuraavan retken merkeissä palaillaan.